Jaha, täällä testivideot jatkuvat. Nyt on testattavaan ihan tämmönen perinteinen suomalainen elokuinen pienehkö ukoni. Katsotaan, uskaltaako tulla paikalle testattavaksi. Mä en yrittänyt. Tänään on ollut ihan kiva keli tässä näin. Ja yhtäkkiä alkoi vaan menemään aika synkäksi tuo taivas. Voitais katsoa vähän minkälaiseksi. Mut katsotaan, mitä tapahtuu äsken tuolta suunnasta. Niin tuohon on tullut tuommoinen hieno meininki. Ja sieltä alkoi kuulumaan pauketta ja sellaista pientä välkettä näkymään. Niin nyt kun me tässä arvioin sitä, niin eihän se tietenkään uskalla tulla. Pelkää saavansa murska-arviot, mutta tutkakuva kyllä sanoo, että se on aika lähelle tuloa. Katsotaan, jos saataisiin jotain nauhalle. Onneksi sade ei vielä kovin rankka. Mutta aika kohtuullisen synkkää. Kaukana tuppaa olemaan. Tosi synkkää tai sumeaa kuvaa, mutta nämä pilvet menee kyllä ihan tajutonta kyytiä. Just äskenhän tässäkin oli vähän valosaa. Tuolla vielä vähän näkyy, mutta tämähän menee ihan siis sairasta vauhtia. Ja näytän tähän väliin nyt, katsokaa sitä tutkakuvaa, niin siinä näkyy, miten se on tuossa liikkunut. Nyt näyttäisi alkavan vähän selkeneen tuolla päin ja ei se taas tullut lähellekään. Siellä on jotain pienentä tummuutta havaittavisen näin. Aika perinteinen. 20. Vähän yrittää kokea moitin. Kaukana on. Vettä tulee kuin esteri, tai siis runsaasti. Ja just taas välähti sopivasti, eikä se tietenkään tallentunut. Ihan sopivasti sataa kyllä. Vähän jossain vielä välkkyy, mutta ohihan se meni. Muutamasta yrityksestä täytyy antaa plussaa. Sanotaan sellainen 50. Alkoi muuten taas satamaan. Kiva. No kaukaa se on kuitenkin. Siellä on vähän synkempää, mutta se ukkonen ei kuitenkaan siellä ole, vaan se on tuolla. Varmaan siitä saakin hyvin selvä.
kyllä tollaset mistään kotosi. Aina kiertävät tämän paikan. Kovasti se vilkkuu siellä missä onkaan, mutta eipä yllättäen tää. Huono ukkonen oli. Sanotaan, että se 5-5 sen takia, että kyllä silti vähän oli pientä yritystäkin jossain kohtaa.